Moikka moi, tällä Finkeksi ja Miku 98. joo, eli tänään yhteistä Skyblockia vihdoin. Mä menen tekemään tätä ihmeen Cobblestone virtaseinää. Ei kun... Virtaseinä. En mä tiedä Yes. Mä en tiedä mitä mä puhun. Cobblestone virtaseinä. En mä tiedä, mutta mä teen tätä Cobblestone tiedät siis. Piti sanoa. Uusi keksintä. Cobblestone virtaseinä. Jaa. Jee! Mä keksin aina kaikkea jännää. Älkää ihmetelkö missä mä oon. Mä oon taidemuseossa. Täällä tehdään Allu! Mitä? Apua. Ei mitään. Miku, Miten? moi. Moi. Mua pelottaa. Miksi? Ei mua oikeesti pelota. Jaa. Tosta noin. Niin paljon sitä tää koplea tarvita. Paljon vielä. Paitsi että mä myin ne Mihin sä ostit? dirttiin. No mä oon hakkamassa jo 6, mulla on 7. Mä tarvin niinku dirttejä kans tohon. Tehdään se pelkästään koplesta. Niin mä tarkoitan, että siinä voisi tulla myös... Ei kun ei oo. Ei mitään unohda. Niin mitä ois tullut? Niin mä ajattelin, että siinä tulee farmi, mutta siinä tulee se mops-juttu. Se, että pystyy hakkaamaan mobeja. Niin et sinne farmi Hei. samaan. Tossa on pikaksi, jos haluat hakata kiveä. Mä voin mennä tekemään tätä. Joo, Mulla on hyvä. 10. Onko? Tehdäänkö tästä isompi vielä? Tee leveämpi silleen niinku Kuinka monta? 3. enemmänkin. Ok. Silleen, että siellä on paljon tilaa. No mä saan nyt tän... No en mä ihan oo saanut. Mulla oli vaan 10. Farmikki alkoi kasvaa jo. Mä teen täällä näin tie Mitä? ylös. Mä teen yhden jutun tänne ylöspäin. Alaspäinkin voisi tehdä jotain vielä. Tehdään nyt ylöspäin. Joo, tehdään vaikka sinne Cobblestone 2 generaattoria. Joo, ja sitten vaikka toi... No älä farmi. Juu. Mä oon jumissaan. Oh shit. Mä oon idiootti. Paljon sulla oli? Ei muuta kuin rikkinäinen kivihakku ja sitten toi me 5 tai jotain 6 Cobblestone. Mä en kattonut tarkkaan. Ei se nyt niin. Ei niin maailman loppu ollut sentään. Mutta oli se silti tyhmää. Ei sille voinut mitään. Ei voinut mitään. Tee. Sä vaan hyppäät ihan iloisesti. Jee! Ei sille voinut mitään, sä tipuit. Nyt kävi surullinen asia. Miku kuoli. Nyt mä tulin takaisin. Miten? Aika God. epäilyttävää. Tulin takaisin. I am God. 3 minuuttia ja mennyt tätä hienoa videota. Tämä ei edes ole totta. Tämä on junta. Jee! Teen videota. Tämä on unta. Mummo Nino iloisella. Mummoni katsoo ja on ainoa supaajani. Jee! Aika jännää varmaan. Mumma supaisu. Jee! Jonkun mummo subaamu. Se what? Sillä on joku, siinä lukee Eila mummi. Noin, annaks koplaa? Paljon. Paljon. Vittu. Me ollaan huumediilereitä. Kople on huumetta. Mä sylin sulla. Mä oksensin sun päälle. Hehe. Hehe. Mut se oli kople sen kiveä oksentaa. Aika Riittää. lolo. Kiviä oksennen. Pelottavaa. Mitäs joku ihminen oksentais kakkaa? Ai niinku se söi sitä eilen. Ehkä sen takia. Pertti syö kakkaa. What? Kuulet, mitä sä teet? Mä oon Mä oon kaktuksen. pilvessä. Iska, mä pääsin pilveen. Kato nyt, kato. Ei se pilvi katoa. Anna koplee. Annas kople. 3. Itsemurhapommitusta.
Tai yllättävästi lagaa edes. No se on hyvä, ettei lagaa. No ei mulla muutenkaan TV, niin ei lagaa. Ihan sama. Mä tuun kyykkiin tähän, että mä saan kopleen. Ei se haittaa. Ei sulla kople. Jee, mä sain 3 kopleen. Nyt mä oon iloinen. Mä vaan pidän näppäin pohjassa enkä tee muuta. Paitsi että ohtaan ehkä kokkaa. Mä menen nyt taas hypätä alas. Oot tuolta vedestäkin niitä. Mitä vedestä? Kople. Mä otin just. Okay. Mä tein nyt tätä silleen, että minä hyppään täältä alas. Täällä on aika paljon Tai kopleja. silleen, että mä juoksen siitä alas. Mulla on nyt 16, mutta mä hakkaan varmaan sitäkin. Oho. Mä varmaan käytän nää itteeni nää, mitä mulla on 16. Oi vittu! Mitä nyt tippu? Coca-Cola nippu. Aa, Kato, siinä on 8 kappalea sulla. kiitos. Olet niin antelias. Mä annan mun pippelien sulla. Jee, olet antelias. Hyi. Totta. Ehdotus oli. No ei. Tuuks hakkaa täältä ylhäältä 2 virheblokkia? Miku. 98. Mitä? Virhetekijä. Siis yhden. 2. Miku. Sä oot sille. Mitä isä? Turvakenne. Yrittää nukkua. Onks sulla kiviä? Ei, kuinka monta kiveä tarvii laavaa? 3. Annaks 3 kiveä. Mä en tiedä, mä katon just. Osta mulle laavaa. Kui? Isi, osta mulle laavaa. 32 stäkki. Puoli stäkkiä. Au. Jee. Kallista puuhaa. Pystyykö se tekemään ikuisen laava? Ei. Mitäs pystyis? Aika fail. No se on aika lol. Onks tikkuja tuolla? On mulla tikuja. Mä Mä laitoin ne otin ne tonne. jo. Tee mulla kivihagu. No, mä saan vaan yhden. Onko sulla mennyt oma rikki vai? Ei. Oota. Ei voi, miten se tehtiin? Onko se F2? Joo, mä ajattelin silleen, et 8. hitto. Et No laava nyt pois. Nyt tuli tää hidastus. Tässä No, on mä ajattelin viedä tän ylös ne. Tänne. Mikä? Et silleen, et nää laavat. Joo. Ja ne, et tehdään niinku 2 grenelaattoria. Generaatoria. Niin. Generatori. Nyt me tarvitaan kobblestonia. Hyppäsin alas. Niin, eli... No, me joudutaan pitää ne vielä vähän aikaa. Eli Joo. tuohon blokki, tuohon. Feilasinko? Et. Jee. Mä en tehnyt sitä tolleen aluksi. Miten? Mä tein niinku silleen, että mä laitoin veden ja sit ei kun laava, niin sit äkkiä vedä. Tai silleen, jos se on jäänä, mä pistin jää. Sit laava, sit äkkiä hajotin vedä. Ei kun se ei jäänyt. Ei vettä voi hajottaa. Hajotan veden iskä. Nyt Olisi se aika teki pro. hajo. Jee. Atomin tuhoaja. Mitä muuta tähän liittyy? Mä en tiedä. Mä laajennan tätä cobblestone paikkaa. Mutta vois tehdä slabbeja, niin niistä pystyis tekemään paljon paremmin. Mm-hmm. Hop. Hui. Aina on niin lähellä. Mä tuun tän puolelle hakea kiviä, jos löytyy. Jee, mä sain kiveä. Kive, kyllä. Tänne päin pitää leventää. Miskliik. Kohta tulee yö ensin mennä hakkaa tuolta noi tulevat zombit. Jos teet muuten miaka itselleni. Mutta onko sulla kiveä? vähän niinku tästä 2. Mä menen hakkaa sun. Mut mä lopetan ihan just.
Se olisi varmaan tältä kertaa moi. Moro.